Yes, sir. Tervetuloa takaisin Hextin pariin. Tää on episode 6 vissiin. Joo, taitaa olla tolleen noin. Tervetuloa. Juu. Viimeksi me saatiin enchantetty meidän stickit. Mä tossa off-kameralla kävin tuolla meidän aloituspaikassa. Tuolla noin. Siellä oli chestiin jäänyt pari tollasta tämmöstä esanssia. Mä kävin hakemaan ne. Sieltä otin kaikki muut turrat sieltä, mitä sinne oli jäänyt. Siinä oli jäänyt rautaa ja kaikkea tollaista noin, niin pistetään raudat uuniin. Tästä kolmissa tuossa uuni, noin. Joo, kattoa en oo tehnyt, en oo jaksanut. Ja silleen. Juu, heitäs nää kamat helvettiin tää mun taskuista. Scroll of Escape, voitais pitää sitä noin bugit tonne. Noi tonne letterit, sit noi rakennuspalikat tollaset tänne nopee. Noi tonne. Mitäs muut mulla on? Materials and you, sitten se tonne. Tonne, no joo. Sitten porkkanat, yksi timanttikin oli jäänyt sen laatikkoon. Niitä on täällä jonkun verran. Tosti jouskari, hei jouskari voisi pistää jotain enchanttia. Pistän tuon tuommoinen Infinity One, ainakin. Pistän poveria. Mitä 27 leveliä parempi poveria tuonne. Punch 1. No, hyvä. Aha. Hei, come on. Mitähän? Miksi mä pystyn pistämään näitä? Not enough bookcases, okei. Okay. No pistetään Unbreakin. Ketkinä? Onko se Infinity? Ykyne? Power. Viitone? Unbreakin. Ykyne. Ykyne. Infinity. Eiks näitä pystynyt pistää jälkikäteenkin lisää? Katsotaan. No joo, hei, Power Vitska. Unbreakin ykkönen ja Infinite One, niin se on ihan jees. Sen olisi muuten pystynyt ehkä nimeäkin. En mä tiedä. Joo! Pistäis toi tonne. Itse asiassa tehdään lisää noita keppejä. Tehdään pari keppiä lisää. Koska niitä nyt on tossa noin, niin tehdään niitä. Miten se toimii? Enkö niin näistä piti tehdä nää keppit takaa tälle jotenkin? Mitä? Häh? Siihen tarvittiin timanttia. Niinhän se olikin. Kaksi timsua. Noin. Noin. Pistän niihin toi Unbreakin enchantti. Ei no tuo oikeastaan muita kannata pistää tohon noin. Mutta toi Unbreakin. Se on kestävän paremmin. Noin! Nyt niissä on Unbreakin molemmissa. Ja tossa on nyt kaikenneksi muut turhaa. Pistetään näitä tonne reppuun. Pistetään nyt tuon pienempään reppuun. Tuonne isompaan pistetään noin romut tämmöset. Pistetään tänne näin. Noin. Heitetään sit tuon sapling tonne. Jep. Mr. Bucket tonne. Mä tarvitsen vaan yhden nuolen. Eikö mitä hittoa? Nuolet menee tonne. Noin. Otas tommonen hookshotti mukaan kanssa. Living Metal kirves, ihan jepa. Golden Feather noin, noin, tohon noin. Sitten toi reppu tonne, toisen repun kaa. Porkka noit vaikka mukaan, kirves. Tarviiks mä Se on kyllä F3. En mä tiedä, heitä se menee niin hyvin rikki. Paljon mulla on 12 leveliä. Katsotaan, saanko tähän tehty mitä. Kun F2. Okei, levelit loppuu. Silk Touch. Fortune. Pistää Fortune. Eiks Fortune ole hyvä? En mä tiedä. Noin. Juu, nyt lähdetään menemään. Mennään katosta. Hui, helpotti. Jes, mihin suuntaan lähdetään? Hetkinen. Tuolla on toi... Hei, mennä tänne! Mennäpä tätä tunkkuun. Tunkkuusi. Jos saadaan vedettyä.
Eiku niin, hetkinen. Eiku mitä? Mitä sä oot riehunut täällä jäbä? Tuliko Pokemon päällä? Oh shit, tuliko tommonen Ender-kilpi. Hei ukko. Ahistaaks? Mä hakkosin sut tällä näin paskaks. Saanko mä paukutettua? Kokeillaan. Moh! Joku jojo! Aa, tää on ihan huono. Mites tää? Hei, älä, herran jestas! Älä tee tätä mulle. Mä lennän pois. Oh shit! Tuntii aika täysin alas. Palla, palla! Oh shit! Mites tää? Ui, hitto, hyppäs! Oh shit! Oh crap! Tikutti alas. Tuut sä tänne kanssa. Tuutko näin? Oh wow, man! Älä koko mestaa sitä rinkkiä. Hei, mä käyn luuttavin kamaa tätä. Kiitti. Jätkä tippuu tänne. Riehu. Tää on ihan hyvä nyt, Jouskari. Ui hitto! Miksi sinä teit sen? Come on, man! Nyt lähtee. Mä katon vähän juttua tästä. Mitkäs tää nyt on? Hetkinen. Sattunut ihan kaiken. Miks sä tuhosit? Älä nyt! Yritin vaan luuttaa tavaraa. Ootko kuollut? En oo. Sä oot myös kuollut. Oh, oh yes! Älä ammu mua. Tuu tänne. Come on! Fight like a man! Ai vitsi, älä tuukka, mä otan vähän omen aikaa. Sehän pisti sen ihan rikki. Huittat sun liekki. Ai, wow. Mua ehkä tuhattavasti jalan kasvaksi. En tuukkaan, kun sä oot aika kovissa. Olisiko tälle? Oh shit, älä tuu halaile. Noin mo, nää. Minä lähden pois jotenkin. Jehe! Yeah! Mitähän se tiputti? Saanko mä sen kamat? En mä tiedä, mutta saan kaikki muut siistiä tommosen. Spawn a yellow chocobo. Nice. Okei. Okay. Hei. Leveli. Tai mitä on? Tommosta kamaa. No räjähteensä. Mä kestin vähän aikaa. Ja tuon tommon mesta. Eikö täällä mä kävin sille joskus? Oh-oh. Hakataan se tuolla. Tällä näin. Aika turha jalka. Kuka täällä ampuu? Creeperi. Räjähti. Joo, ei kovin hyvä pyssy oo tää pyssy, kun mikä tää ase, miekka, tollanen. Terve. Ahaa. Aha. Kuoli. Minkä suuntaan vois lähteä? Onks sun mitään ideoita? Mennä sinne. Mä tänne. Oho. Menin uimaan. Voi voi. Sinne meni. Otas toi reppu tuot siellä. Aha, mitäs sieltä näissä? Niin noin. Sieltähän se tuli. Mikäs tuolla? What is this? Ai, tää on semmonen ruini. Okei. Noin. Yes. Heitän toi seinä. En mä siinä pitää tehdä. Pistääs tonne. Huhita. Vähän tavaraa vaikka noin. Sitten noin. Vaikka noinkin. Toi, kaikki. Sitten chesti, noin. Hyvä. Sinne menee. Mitä hittoa tolla teki? Mä muistan. En yhtään muista nyt. Universal solvent. This will destroy anything crafted with it. But to what end? Okei. Okay. Tää on me helvetin sun metsä. Mitäs metsästä löytyy? Ei mitään. Hei, tuolla on muuten tommonen laiva. Mä katsotaan.
Semmoinen pikkulaiva. No voi, pylly. Onko semmoisia isoja laivoja? Pitäis tänne. Tuleeko sitä ketä? Ajaa. What? Okei, se nyt vasta tuli mukaan. Aha, täällä oli vaan rauta. Okei, no käy tää mulle. Olisiko tää muuten jotain salaisuuksia? Ota sitä mun kirvestot käteen. Ei ollu. Sitä rappusten alla. Okei, sieltä tulee vaan vettä. Mo. Mennään pois. Mennäänkin pois. Okei, mennäs tänne. Mikä on tuo? Ai sielläkin laiva. Samanlainen turha laiva. Tuleeko täältä joku? Mennään tai joo, piraatti. Mo! Älä hei huijo. No, mä huijon sua takas. Ahaa, sit tiput jotain. Water resonance, yes. Hei, onks tuolkin laiva? Apua. Tipun alas. Tuo on niinku rannalla. Mennään vähän niinku tässä suoraan edes jossain. No. Olihan täällä. Täällä on kaksi jäbää, ainakin. Joo. Vittu pyssylampu. Älä kuule ampu pyssyn. Au! Mene uimaan. Ai sillä on botski. Rankka jätkä. Aha. Kuoli. Ei haittaa. Onks täällä alakerrassa ketään? Täällä on vankityrmät. Possua. Ei oo mitään siellä. Juoma kaata. Ihan turha. Tuolla muuten polar bear. Vähän yli. Osuma. Kuoli. Oo, kattokaa. 19. 28. Aika tykki. Mitä järkeä. Oho, mikä sit on tää? Niin tää on tämmönen juttu. Tosta sais obsidiani, mutta en jaksa kaivaa kestää viikkoja. Hei, tuolla on jotain. Onks tää jotain? Eikö siinä vaan tollaista? Ei, oliks tuo kukka? Eikö siinä vaikka tommonen turha kukka? Vihreä kukka? Mo! Ota, eikö hitto? Joo. Ota tosta. Nyt! Tuota noin. Mihin helpotti se tipahti? Taas meni ohi. Onks tuo? Tuo! Yes! Oh yeah, mikäs tää on? Nice! Star piece! Apua, hei, kuka on tullut ampuu? Ei sinä himaa siitä tonka. Jep. Mitäs noilla Starpissa ei pysty tekemään? Starstone! Mitä siinä pystyy tekemään? Skybeam block! Mitä siinä pystyy tekemään? En mä tiedä. Kuis monta niitä tarvinnoita? Mitä juttu näitä? Aha. Joo, aika monta. Näkyyks kartas mitään mahtavaa? Tuolla on joku tommonen V-kotin vessa. Joku tommonen ulkohussi. Tota noin. Mennään sinne päin. Se on jossain täällä. Apat suoraan tässä, mutta mun alapuolella apat tässä. Jossain. Eiks tässä oo? Onhan se tää. Onks tää vaan tämmönen joku juttu? Ihan turha. Okei. Sitten. Aha, tuolla on tommosia saariin kaksi kappaletta.
Tuosta torni. Ava, en mä tommoista ollut. Pitäisikö käydä katsoa torni? Niitä kyllä katsottu. Hei, onks tossa tommonen kirjasto? Eikö siellä vaan reikä? Mä oon siellä varmaan. Käydään katsoa torni. Ei vitsi, tää on maanalainen torni. Joo, mennään tänne. Näin niin pitää räjäädä. Voi kato mitä mies. Nyt tänne näkäämään. Ahaa. Mitä siisti mo. Oh shit. Sieltä tulee kavereita. Mennä vaan. Voitais tol... Jouskari. Setittää. Jou. On mun itteni missi. Ouch. Pitäis hommaa se jouskari, mikä on mun 3 nuolta kerralla. Kaikki on Saimaan rannalla. En tarvi kukkii, mo. Heippa. Otas noin. No, otan oikein oikein. Pitää tästä suoraan alas. Ampuks. Ui vitsi! Mo! Terve! Ne menti ihan hito alas saman tien. En haittaa yhtä. Tää on 100 törkkiä kimpus. Terve. Aha, mo! Oon mä syön tämmöstä. Kaksi leipää. Mitä noin juttu? Onneks tässä joku erikoisukko? Eikö se on minä vaan? Mikä se on nimi? Noin. Heikka mon. Heippa. Mene himmeen. Himmeeseen mestaan. Aha, mun armorit menee rikki. Saadaan tommonen tosta hyvä. Noniin. Rauha maahan. Okei. Eikö mulla on tommoset hitto? Apua. Kuka antoi luvan huutaa tästä selkää? Oh my god, Jaden. Oho. Hei, nyt ihan rauhassa. Oliko siinä kaveri tossa? Oli. Mutta se oli erikoisia, mutta ei ollut. Dead. Kerkis kyllä Oi vitsi, mitä hittoa. Terve. Mistä sitä on torkea? Missä mun kukki osko tossa? Tuleeks joku vielä? Tullu, ei uskon toi. Oi vitsi, 3 noin, tää on hullu. Älkää siis tulko vähän hilluun tänne, mä... Kama. Pitäis noit turhia juttuja pois. Noin mä haluun ton. Okei, hetki. Eiku tossa reikä, ollaan tässä tälleen. Sneakisti. Oh shit! Jumalauta! Siippa dippa dippa, tulit sieltä sit. Huh? Aika rankkaa. Pistäis noin tonne. Pistäis ton jouskari tohon kakkosen, noin. Toimii vähän paremmin. Vähän aistan nyt noin mun armorit. Mulla on 9 timanttia, onks mun puut? Tää ei oo hyvä juttu. Aha, tuu taas sieltä. Ei, mitä hittoa on? Noni. Terve. Ja näkemiin. Hui hitto kyläläinen. Hui hitto, mihin toi meni? Apa. Okei, sä olit siinä. Hyvä. 100 miljoonaa XP. Hei! Come on! Shit. Kolppas, kiitos. Sekulla. Mihin tää osuu kuin seinä? Joo. Ui jumala, lähetää tulee jengi. Mitenköhän syvemmä olla? Kerkes purasta. Wow. Mene, nyt persesäs.
sinäkin tuu halaille. Hyvä. Nyt. Chilla. Chilla. Painu. Helvettiin. Noni. Tästä tämmönen taktinen juttu nopeasti. Noi huh. Mikä hitto tää on? Ahaa. Slime sword. No nyt. Aika on koittanut. Heittää noin helvettiin. Jep. Ja sitten... Hirveet määrät kaikkea turhaa. Okei, mistä mä saan puuta? Tiiä. Oho, sieltä tullaan. Eiks mun nyt oo missään puuta? Eikä toi toiskarepus, missä on mitään. Ei oo. Paljonko tässä on damage tässä slimeissa? Ei mitään tietoa. Taas tuo lapio tuo. Mikä tää on? Mitä tää tekee? Katsotaan. Aha! Mun helkutti! Okei! Se teki jotain. Mitähän se teki? Pistääs toi tohon, kokeillaan paljon se teki damaa. Hui hitto, mora! Aha, tää vähän litisee lötisee. Ihan helvetin hyvä, pistää vähän äkkiä pois. Mitäs kultainen porkkana mikä? Eikö se pysty syödä? Onko se samanlainen kuin tuo Golden Oemble, Äble? Bring it on! Sieltähän tulee. Ihan hitosti porukkaa. Yo, man, Chicago. Hei, tää taitaa olla viime kerros. Ei hitto, mitä? Eiks se ollut? Ei vitsi, varmasti oo. Jep. All right. Tuolla on tommonen iso venekin tuo. Vittu mä kyllä vähän nyt halusin uudet armorit. Kyllähän täältä nyt päästään elossa pois. Katsotaan miten käy. Kuka ampuu? Ah, täällä on jäbä. Noin. Älä ammu mun armorin pois. Ui, ui! Oh shit! Nähdään. Ihan liekeissä. Äkki pois. Hus! Miksi sä oot niin vihanen? Ai kato, täällä on örkki. Ihan jees. Vähän lähti helaa. What? Die. Älä ammu yhtään tänne. Hyviä jumi. Aika näppärä.
Ota. Nähä. Bebe. Oh baby, baby, baby. Saanko me kammat? Oi vitsi, saa tommosenkin. Joka räätin. Mistä mä tulin? Täältä. Hetkinen. Niin rää... Ei kun tää on vaiheessa... Joo, en mä tiedä. Ihan jees. Nice! Epic loot! Noin mä haluun. Mikä tää on? En tiedä. Mikä toi on? En mä sitäkään tiedä. Tämmönen Holy Cross. Legia Bow, jes, ampuu 3 paukkuu kerralla. Sitten on Stephen Bootsit, aika hullua. Sitten on parempia Golden Appleita, pistän ne tohon. Mikäs paper? Ihan normi paper. Ai jumalation. Nyt. Thank you. Thank you. Hei, mä pystyn tekemään noin. Loputkin vissiin. Tarvitaan obsidiania. Mikä tää on? Okei. Okay. Consumers torches. Can place them long distances, but costs extra. Joo, heitetään noin. Noin pois. Aika nice. Mulla on yksi tollanen. Mulla on siellä kämpillä näitä... Näitä esanssia ihan helvetisti. Tsäkkäläkö muuten täälläkin on jossain. Olisiko tossa toisen repus? Joo, 3. Ei hitto. Joo. Mä tiedän mitä me tehdään seuraavaksi. Orat. Hei, voitais jättää tähän näin. Se oli torni. Episode 600. Ja tollei. Tota, mä tossa off-kameralla hyppään tonne pihalle. Tota... Ja sitten suuntaan sinne meidän baseille, ja mä jatkan sitten siitä nauhoittamista. Tehdään siellä noi armorit loppuun, niin saadaan helvetin OP-armorit. Oh yeah. Ei mitään, nähdään sielläpä ja ihmetellään elämää tulleen. Alright, ei muuta kuin tää.